Sieltä sitten sinkoa. Ja näin Mikael Jonsenin Pegasus on maalissa. Kierman ja Kimmo Tallqvist. Nyt on Tuukalla rata hukassa, rata on hukassa, pahasti hukassa. Portti. Jäikö se portti sieltä välistä? Tuukka taisi huomata sen ja palaa alas, ottaa sieltä portit kyllä varmastikin mukaan vielä. Mutta aikaa kuluu, aikaa kuluu. Ensimmäinen vertailuaika oli todellakin 35.27. Tuukalla saattaa kyllä tähän mennä yli minuutti. Tuukka vetää siellä kahdeksikkoon rinteessä. Isoa silmään ja Tuukka suorittaa radan. Ottaa sieltä. Hienosti puhuu kyllä Thunderbolt. Jotain lentää sinne ilmaan ja todella korkea. Ja näin hienosti pääsee Ole Christian Rustan. Ja taas mennään visiiri auki. Christian Rustan vetää Monster Truck tyyliin sieltä vähän sitten Donitse ja lähteekö siellä rengas paikaltaan pois. Täältä ei möykyn takaa näe, mutta savuttaa ainakin. Lähtikö siellä rengas vanteelta vai mikä siellä oikein on? Ole Christian Rustan vetää kyllä oikein kunnon monsterin tyyliin. Ottaa sieltä sen 8 portin vielä. Jotain probleemaa siellä on, en oikein näe, että mitä siellä tapahtuu varikolta. Arne Johannesen käskyttää siellä Lightfootia. Auto on Lightfoot ja Arne Johannes. Seuraavaksi vauhtiin. Kjell-Magne Rimstad, joka kirjoittelee heti alkumetreillä.
Ja näin siellä Magne Rimstaan ja Cherran siihen malliin kiemurteli tuo auto.